Moi, mä oon Janne Hirsimäki. Mä oon ollut Duke Alakas. Tuo ja kannusta paikallista. Janne, sä oot Järvenpäästä lähtöisin, niin kuin me ollaan tässä jo todettu, ja tämä ohjelmahan on järvenpääläisistä urheilijoista ja seuroista. Sä oot lähtöisin Järvenpäässä, vähän sitä jo tuossa sanoit alussa, mutta mitä merkitsee olla urheilija, joka on lähtöisin Järvenpäästä, vai merkkaaksi yleensä niin kuin se, mistä sä oot kotoisin ja mistä sä oot niin kuin ammentanut urheiluoppis, niin merkkaatko se mitään vai eikö se merkkaa mitään? No välttämättä sitä nyt ei ehkä ihan päivittäin tule mietittyä, että mistä sitä on lähtenyt, mutta kyllä meillä täällä Järvenpäässä juniorityö silloin kun me pesäpallo aloitettiin ja muutkin urheilulajit, mitä on täällä harrastanut, kyllä niistä on ollut ihan hirveä apu omalla urallani. Ja mä oon sitä monta kertaa on yrittänyt muistaa kiittää niitä henkilöitä ja ihmisiä, jotka on vaikuttanut niiden seurojen toimintaan. Antanut hirveästi omaa aikaansa, että seurat ja junioritoiminta on silloin pyörinyt. Koska se, että tekee seuratyötä, niin seuratyö yleensä vaatii hirveästi vapaaehtoisuutta. Kyllä. Ja se on aina jostain muusta pois. Jonkun täytyy ottaa se vaan niin kuin sydän asiaksi, että tämä hoidetaan ja mahdollistetaan muille asioille. Että ne voi, mitä ikinä ne tuleekaan vanhempana tekemään, ei välttämättä edes urheilua. Niin se on erittäin tärkeää työtä ja sitä mä oon oppinut tässä arvostaa kyllä nyt, mitä enemmän on itselle tullut ikää. Että ei välttämättä kun itse asuu muualla, niin pysty niin vaikuttamaan enää tänne Järvenpään suuntaan, eikä tule vaikutettuakaan, mutta mä yritän tehdä omalta osaltani myös viedä sitten sitä oppia eteenpäin, edustaa Järvenpäätä nyt, missä mä nykyään asun. Eli jos sä menestyt tuolla maailmalla, niin tuleeko ennemmin semmoinen, että onnistuin suomalaisena torilla tavataan vai onnistuin järvenpääläisenä ja nähdään kolmisoittelua? Ei nyt ehkä kolmisoittelua. Mä yritän aina vähän tuoda sitä meidän pikkukansaakin esiin. Että okay. Se on mukava, kun se on kansainvälinen laji, niin suomalaiset on tosi kovia tässä lajissa maailmalla. Ja se on huomattu jo, että jenkkien jälkeen ollaan toisena ehdottomasti. Moni ei tiedä, mutta Järvenpäässä on kuitenkin aika kova urheilukulttuuri. Se ei välttämättä näy järvenpääläisille hirveän selkeästi. Niin mikä sun mielestä on järvenpääläisessä urheilukulttuurissa? Ensinnäkin, onko sun mielestä edes järvenpääläistä urheilukulttuuria? Mitä siinä on hyvää ja mitä sun mielestä täällä olisi parannettavaa, jotta tämmöisestä pienestä kylästä saataisiin niitä urheilijoita, mitä meillä on paljon, niin esileinen? No, mä luulen, että se on ehkä kaikkien lajien niin kuin isompi agenda, että jos saataisiin enemmän semmoista vastustajan arvostamista kanssakilpailijoille arvostamista mihin tahansa lajiin, niin siinä olisi ehkä niin kuin kaikilla lajeilla tekemistä. Mä oon ollut niin kauan tästä Järvenpään kuviosta pois, että mun on vaikea sanoa nyt tämän hetken tilanne, mutta silloin kun mä olin vielä asuin paikallisesti täällä, niin kyllä täällä oli semmoinen tosi vahva seurahenki. Tehtiin seuralle asioita, järjestettiin kilpailuja. Lajissa kuin lajissa silloin. Muista Haukatkin pelas silloin korkealla. En osaa sen tarkemmin sanoa, että mitä seuratoiminta täällä tällä hetkellä on, mutta mä oon kuullut, että täällä on aika hyvissä kantimissa. Monesta lajista on vanhoja koulukavereita ja niiden lapsia tällä hetkellä pelaa ja menestyy tosi korkealla. Joo. Seuraatko sä yleensä
yhtään järvenpääläisiä seuroja tai joukkueita tai urheilijoita, ketä täältä on lähtöisin? No totta kai vanhoja pesäpallokavereita tulee katsottua, että ketkä nyt vielä pelaa. Mm. Ja tota, pesäpallo on oikeastaan ainoa, mitä mä oon nyt tarkemmin seurannut. Ja sitten tosiaan muutaman entisen koulukaverin lasten menestystä tulee seurattua eri lajeissa, koska niitä tulee Facebookin feedissä vastaan. Niin. Niitä käy ilolla aina tykkäämässä ja huomioimassa jalkapallosta ja muista lajeista. Mutta pesäpallo lähinnä vaan on tullut seurattua. Että oma aikataulu täyttyy niin paljasta, että hyvä, että mä en uutiset lukee päivittäin. Niin, niin Janne aina välillä tuosta menee autolla vaan ohi, että käy aina pikaisesti järven päässä. Joo. Tota, sulla on kuitenkin vahva järvenpääläistausta niin kuin urheilusta, niin kuin me ollaan jo todettu, niin mitkä sun parhaimmat muistot on joko sun omasta urheiluurastasi täällä järvenpäässä tai muuten vaan järvenpääläistä urheilusta? Onko semmosia muisto tai muistoja, mitä tulee mieleen? On, on. Siis kaikki pesäpallotreenit, nimenomaan ne treenit. Peleissä ehkä vähän jännitti vähän liikaa, koska sitten se oli aina näytön paikka ja tota, ehkä itse toivon aina, että olisi enemmän treeniä alla. Joka pelissä aina. Semmoinen täydellisyyden tavoittelu on ollut mun tapa. Mutta kyllä mä niitä lämmöllä muistan aina niitä pesistreenejä, että kaveritten kanssa kerännyttiin, laitettiin piikkarit jalkaan ja ruvettiin lämmittelemään. Ne on niinku mun mielestä kaikista parhaita. Plus pelimatkat. Just. Ne mä muistan myös hirveän hyvin. Joo. Mennään sitten vähän järven päästä pikkuseksi aikaa poispäin, niin onko sulla urheiluidoleita itselläsi? Mä tiedän, että sä oot monen nuoren urheiluidoli ja varmaan vähän vanhemmankin urheilijan idoli, mutta onko sulla itsellä? On itse asiassa. Tota, ehkä vahvimmat on Roger Federer ja Ronnie O'Sullivan snookerissa. Mä oon oppinut arvostaa sen myötä, kun mä oon huomannut, että itse on kauhean voimavara tuossa lajissa se, että mulla ei mene hermo ikinä. Mä tiedän aina, mitä mä osaan, ja mun ehkä se iän tuoma kärsivällisyys, että vaikka mä enää onnistu, niin mä aina tiedostan sen, että osaanko mä, onko mä ollut hyvä vai enkä vaan osaa, ja hyväksyn sen tosiaan sen, että mä en osaa. Niin musta on hieno katsoa esimerkiksi, kuinka Roger Federer käsittelee semmoisia pelejä, missä sille ei ihan kulje. Sille ei maailma kaadu yhtään. Se on maailman isoin öljytankkeri, joka se ei yhtään heilahda, vaikka pienetkin laineet sitä heiluttaa. Ja taas Ronnie O'Sullivan sen takia, että hänellä on semmoinen pelitapa, pelityyli, näkemys siihen, että mennään rohkeasti tilanteisiin välittämättä, mitä siinä välttämättä tapahtuu. Hyökkäys on paras puolustus. Mm. Tällaiset niin kuin henkisen pelin taitajat, jotka pystyy omalla niin kuin henkisellä vahvuudellaan pystyy pärjäämään siinä lajissa pelkästään. Ja sitten vaikka häviäisi, niin osaa ihan aidosti arvostaa toista. Mm. Federeri, kun käy katsoa, hänelle maailmakaudut käy tosi reilusti onnittelemassa voittajaa ja poistuu tyylikkäästi paikalta. Mä oon oppinut arvostaa tommosia tosi paljon. Ja varmaan niillä pelaajilla ja urheilijoilla on silloin myös paljon idoleita myös. No niin, kun tiedät, niin suosituimmat aivan pelaajat. Ja toki meidän lajista Paul Macbeth, tämän hetken ykköspelaaja, niin musta tuntuu, että lajissa kuin lajissa, jos joku on pitkään huipuna, niin sitä aina toivotaan sen altavastajan voittoa. Mut mä oon oppinut arvostaa sitä Paulin työmoraalia. Mitä enemmän on itse treenannut, sitä enemmän on ymmärtänyt, kuinka paljon enemmän hän on treenannut pysyäkseen koko ajan noin korkealla tasolla. Se on ollut pisimpään nyt, miten mä oon pelannut lajia. Hän on ollut koko ajan huipulla kilpailulla, se on koko ajan kasvanut. Hän on edelleen sitä. Kyllä. Sitten frisbee golf -radoista. Ensinnäkin, mikä on sun suosikki rata Suomessa ja mikä on suosikki rata maailmassa? Suomessa pakko sanoa kotirata Kaatis. Se on arvasin. Sitä on tullut tässä mainittua monta kertaa. Se on isoimmalla antaumuksella hoidettu rata, paikallinen ratamestari. Me Nevan taustan Jani, jolla on hänen antaumuksensa vuoksi meidän alueella on niin hyviä pelaajia kuin on. Hän on mahdollistanut sinne ratoja rakentamalla ja tuomalla koululiikuntaan frisbee golfin uutena lajina
aikoina, niin saanut innostamaan nuoret kaverit, jotka taas sitten mä huomasin, kun mä muuten alueelle liityin lajiin, niin heidän esimerkki, kun he olivat niin korkeatasoisia pelaajia, sai mut nostaa rimaa paljon. Et sinne juuritason, ruohonjuuritason työhön linkittyy moni menestyksekkään pelaajan ura, vaikkei ne sitä tajuukaan. Kaatis on pakko sanoa, koska siinä on, siihen on annettu eniten hikeä ja ei ehkä vertakin välillä. Mutta siis se aikamäärä, mitä Jani käyttää siihen rataan, se on ihan älytön ja se on sen takia talousrata Suomessa. Ja maailmalla mä taas tykkään Tukholmassa Järvenrata, joka on, se on yli 20 vuotta hoidettu. Se on vanhan maapläntin päälle rakennettu, ihan hukkamaata. Ja veljekset, en muista nimeä nyt, mutta kaksi veljestä otti alueen haltuun. Se rakensi sinne Euroopassa sen maailman kauneimman frisbeegolfradan. Ja se puistoalue äänestettiin viime tai toissa vuonna Ruotsin kauneimmaksi puistoksi. Ja nyt siitä on tehty päätös, kaupungin päätös, että paikalle rakennetaan hautumaa. Se rata lähtee menemään tämän hetken tilanteen mukaan. Just, mutta se voi toivottavasti vielä vaihtua. Se, sitä on pyöritelty tässä 3-4 vuotta. Tämä pitäisi olla nyt viimeinen ratkaiseva päätös, että se tullaan tekemään. Mutta aika näyttää, että kun se maan pohja on siellä ihan mahdoton toteuttaa hautumaa. Se voi olla, että sitä ei tulla ikinä tekemään, mutta jos ikinä kukaan katsoo tätä, käykää tutustumassa Järvenrata Tukholmassa. Se on Euroopan kaunein rata. Se on karkkia, golfkenttämäistä hoitoa ja aivan järjettömän makeita korkeuseroja siellä. Käykää vilkaisemassa, jos olette Tukholmassa päin. Järvenpäässä on kans ratoja. Niin kerroksä vähän, missä täällä on ratoja ja mikä niissä radoissa on? Mä tiedän, että niissä on jotain eroja. Niiden... On paljonkin. Vanhankyläniemessä on tällä hetkellä vielä 9-väyläinen tai olisiko se nykyään 7-väyläinen. Samalla alueella, missä Puisto Bluesi yleensä on. Siellä on rata. En tiedä, mikä sen tulevaisuus tulee olemaan. Se on semmoinen hyvin aloittelijaystävällinen, mukavaa, lyhyitä väyliä puistomaisemassa. Ja sitten on toinen on Lemmenlaaksossa. Siellä ei ihan Lemmenlaakso ole, mutta hyvin lähellä siellä. Semmoinen hiekkamuoton ympärille rakennettu metsäinen rata, joka sekin on hyvin haastava. Okay. Ja sitten lähialueelta löytyy, Kellokoskelta löytyy, Tuusulasta, Pornaista, Sipoo, Kerava. Kaikki ympärillä löytyy tosi paljon, mutta Järvenpäällä on 200. Ja se käyttää aina silloin täällä, on täällä heittämässä myös. Totta kai. Pakko käydä täällä heittämässä yksi kisa ainakin. Niin. Ainakin vuodessa. Haastaa järvenpäläiset huippu frisbeegolfarit. Radoissa on kuitenkin eroja. Rakennetaanko ne radat tietyllä tavalla, että se palvelee jotain tietyn tyylistä peliä, vai tuleeko siinä niin kuin muuten vaan eroja ihan johtuen maastosta, ja mitkä on ne suurimmat erot ratojen välillä? No sekä että, niin oikeastaan kolmen tyyppisiä, että frisbeegolf-rata pystytään rakentamaan alueelle, mille ei ole välttämättä muuta semmoista järkevää käyttöä voida keksiä. Esimerkiksi hiekkamontun ympäristöön. Vähän metsässä käydä hiekkamontun korkeasarjan hyödykäyttäen. Niitä on paljon. Sitten on ihan puhtaita puistoratoja, mitkä on hyvät aloittelijoille. Siellä on helppo liikkua. Jopa liikuta rajoitteista vähän helppo liikkua siellä. Ja sitten on ihan puhtaita metsäratoja. Eli on rakennettu metsään, raivattu ehkä vähän puita ja siellä on loputon määrä valintaa väylille ja heittotyyleille. Niin ratoja on hirveän paljon erilaisia. Se on oikeastaan tämän lajin suolakin, että sä voit rakentaa minkä näköisen radan tahansa. Ja se haastaa aina omalla tavallaan kaikki. Ja nykyään ollaan menossa enemmän urheilulliseen suuntaan, niin on paljon golfkenttämäisempiä, pidempiä, paljon kovempia heittoja vaativia ratoja löytyy myös. Että mun näkemyksen mukaan, jos sä haluat olla maailman paras, sä oot kaikilla osa-alueilla. Hyvä, se on tällainen hienous. Jotkut radat sanoivat, että on vaikeita ja niihin varmaan tarvitaan erilaista tekniikkaa, mutta tarvitaan varmaan erilaisia työvälineitä. Ja teidän työvälineet on nämä kiekot. Joo. Niin, tässä on muutamia kiekkoja, mitä Janne on jo käyttänyt tai sitten jotain tämmöisiä lahjoittanut tai spesiaalikiekkoja, niin näytätkö sä vaikka pari kiekkoa tästä, että miten ne eroaa ja mitä varten ne on tehty? Ja... Niitä on kolme päätyyppiä, eli meillä on putteri,
jolla heitetään lyhyet ja suorat heitot. Sitten meillä on pikkasen, sanotaan minä hyvin pyöräinen, sitten meillä on pikkasen muotoilumpi, ei niin korkea profiilinen, vähän terävämmät reunat on lähestymiskiekko. Tässä on itse asiassa kisa, mistä mä mainitsinkin, että on se mukavin muisto. Joo. Täältä mä saan ensimmäisen paikkani jenkkeihin. Ja sitten on näitä pitkän matkan kiekkoja, eli drivereita, ja lähdetään sitten pisimmät. Nämä on tosi terävä reunasia ja nämä halkoo tuulta paljon paremmin. Että valitaan aina heitto sen mukaan, kuinka pitkälle ollaan heittämässä. Ja oikeastaan heittotyyli sen mukaan, että halutaanko, että kiekkokurva on lopussa oikealle tai vasemmalle ja kuinka jyrkästi sen tekee. Että heittolinjaan pystyy vaikuttaa paljon kiekkovalinnalla sillä heittotekniikalla. Ja käytännössä meillä on pelikenttänä tuo koko kolmiulotteinen maisema tässä, että siihen pystyy ihan minkä näköisen tahansa linjan heittämään. Että on hyvin monipuolinen. Se voi heittää vaikka ylös alasin, niin se tulee taas uudenlainen lentorata. Okay. Se voi heittää maahan pyörimään, jolloin päästään matalien oksien ali. Just kaiken näköisen. Se on hyvin, hyvin tekninen laji loppujen lopuksi. Se on ehkä vienyt mut mukana insinööriluonteelta. Niin. Haluaa ymmärtää. Ja aerodynamiikka tulee tuosta fysiikan kautta mukaan kiekon lentorataan. Hyvin mielenkiintoinen. Okay. Siis kolme erilaista on, niin onko myös näiden, esimerkiksi otetaan vaikka puttereiden, niin onko niissäkin sitten vielä eroja? Joo, totta kai. Niitä on, ne on päämallit ja sitten pieni muutos tähän ylä- tai alareunan muotoon, niin muuttaa sen lentorataa aerodynaamisesti huomattavasti. Eli niitäkin löytyy satoja erilaisia. Eli erittäin tekninen laji kuitenkin. Sitten tähän loppuun vielä muutama kysymys. Mennään vähän sun niin kuin tuommoiseen fantasiamaailmaan. Isoissa kisoissa on aina kortteja ja näissä korteissa on aina noin 4 pelaajaa, eikö näin ole? Joo, se on se ryhmä, jolla lähdetään pelaamaan, niin se on 3-5 pelaajaa. Yleisin on se 4. 4, okei. Okay. Tehdään sille, että jos yksi niistä 4 pelaajasta olet sinä, niin mikä olisi sun semmoinen all-star-kortti, kenen kanssa sä haluaisit olla samassa kortissa heittämässä? Tää on helppo. Paul Macbeth, Leo Piirunen ja Evelina Salonen. Ja kerrotko vähän näistä, Paul Macbethista ollaan jo puhuttu, mutta Leo Piirunen ja Evelina. Paul Macbeth on maailman paras pelaaja. Leo Piirunen on se mun paras kaveri, treenikaveri, kisakaveri, jolle mä oon hävinnyt monta kertaa yhdellä heitolla. Leonhan se, minkä mä haluan paljon, jos mä olen voittaa. Ja Evelina on tämän hetken maailman paras naispelaaja. Ei ole vielä voittanut MM-titteliä. Hän on vasta, sori Evelina, 19-vuotias, 18-vuotias. Mutta justiinsa muutama viikko takaperin voitti kaikki parhaat pelaajat maailmassa ylivoimaisesti jenkeissä pelatussa kisassa. Eli seuratkaa Jannea, mutta seuratkaa myös Evelinaa ja Leoa Suomesta ja Paul McBettyä tietysti sitten. Kyllä. Mitkä sun terveiset olis nuorille, jotka tällä hetkellä vain harrastaa, mutta haluavat ehkä mennä ammattilaiseksi, ja sitten niille, jotka haluavat tutustua lajiin, niin mitkä sun terveiset on yleisesti? Mitä kannattaa ottaa huomioon ja minkälaisin mielin kannattaa lähteä? Junioreille, jotka haluaa tästä, että haluat tässä maailman parhaita, niin unelmoikaa korkealle, jos tuntuu, että se on sopiva taso, niin unelmoikaa vielä korkeammalle, koska teillä on kaikki kyky siinä. Taivas on rajana lajin suhteen. Me ollaan niin alkuvaiheessa. Mä löydän kaikkien huippujen pelistä niin paljon parannettavaa, missä juniorit on ainoa, jotka voi tehdä muutoksen, koska niillä on kyky nuoresta pitäen lähteä ja tutkailla. Ja muutama seuraavan vuoden aikana tulee tekemään hirveä hyppy siinä, että mikä on mielikuva, mikä on hyvää peliä. Et unelmoikaa isosti. Ja kaikille, jotka haluaa harrastaa, itse asiassa junioreille myöskin, niin tehkää kaikkea muutakin. Se pelkästään yhtä lajia harrastaminen, niin se käy psyykkeelle ja se käy kropalle tosi rankaksi. Että jos te haluatte jotain harrastaa, niin harrastakaa kaikkea muutakin, koska se tukee sitä, missä te haluatte olla tosi hyvä. Okei. Ja sitten vielä terveiset järvenpääläisille urheilijoille ja urheilufaneille. Okei. Terveiset kaikille tutuille ja tuntemattomille.
meidän kansakunnan nykyajan vitsaus. Musta tuntuu, että kaikilla on mukamassa niin paljon tekemistä ja kaikkea ei ole aikaa mihinkään ulkoiluun liikkumiseen, niin ottakaa ilo irti perheestä ja liikkumisesta, koska sitten teille riittää intoa siihen kaikkeen muuhunkin. Ja käykää kokeilemaan frisbeegolfia, käykää kokeilemaan pesäpalloa, jääkiekkoa, mitä tahansa. Kaikki lajit on teille ihan avoinna. Ja Järvenpää on siitä hieno kaupunki, että meillä on puitteet melkein lajille kuin lajille täällä ympäristössä. Eli käykää harrastamassa ja käykää liikkumassa. Mä haluan tähän vielä sitten haastaa sut. Mulla nousi niin paljon mielenkiintoja. Tänä vuonna Janne oli niin ystävälleni ja lahjoitti minulle 3 kiekkoa, jotka on niitä lähestymiskiekko, driveri ja sitten putteri. Niin otatko haasteen vastaan, että jos me videoidaan se ja Duke haastaa sut frisbeegolf-kisaan, täysin amatööri vastaan täysin ammattilainen, niin otatko haasteen vastaan? Ihan milloin vaan. Siinä näitte. Ja tää on sitten ensimmäinen kättely, kun näette, että jos Janne jostain syystä voittaa mut, ja omasta mielestäni Janne on Suomen paras frisbeegolfari, niin sehän sitten tarkoittaa vaan, että mä oon minimissään mä oon Suomen toiseksi paras. Eli jos mä voitan, niin sitten periaatteessa voisi melkein sanoa, että... Toiseksi. Niin, niin. Aivan. Hyvä. Kiitos Janne haastattelusta. Kiitos. Käykää seuraamassa Janne, ja Janne löytää sosiaalisesta mediasta. Janne on myös erittäin kattavat videot YouTubessa. Hän kertoo siellä paljon, mitä hänen laukkunsa sisältö on, minkälaisia kiekkoja hän käyttää. Mutta siellä myös näkyy Jannen heitto, eli käykää vilkaisemassa. Ja jos tämä nyt editoidaan tästä hienosti, niin varmasti näette linkkejä tässä alhaalla myös. Ja sitten Power Grip, siinä on firma, jota kannattaa käydä myös vilkaisemassa. Heillä on hirveän laaja valikoima kaiken näköistä frisbeegolfia ja varmasti ammattilaista palvelua saatte, mutta ehdottomasti seuratkaa Jannea. Janne on Järvenpää, niin sanottu oma poika, ja frisbeegolf on hieno laji. Ei muuta kuin lähtekää tsiigailemaan. Terve! Loppuun vielä hei kilpailu. Kaikkien oikein vastanneiden kesken arvotaan tällainen makea kiekko. Kerro, mikä kiekko tämä on. Dynamit-diskin väylädriverin kerveen lusit muovilla. Lusit muovilla, mutta myös Janne Hirsimäen nimmarilla. Ja kysymys kuuluu. Kuinka monta frisbeegolf-rataa on Järvenpään alueella ja mitkä ne on nimeltään? Kommentoikaa oikeat vastaukset tähän alas. Ja seuraavassa episodissa julkaistaan voittajat ja myös täällä kommenteissa. Tsemppiä kisaan ja käykää heittää frisbeegolfia.